Arvoisa puhemies! Minua särähti hieman kormaan se, että valtiovarainministeri totesi, että tämä tilanne on koomista tai pidätte tätä koomisena. Minusta tässä ei ole mitään koomista. Tämä on traagista, tämä on kamalaa. Me olimme vielä oppositiojohtaja Purran kanssa samaa mieltä viime kaudella siitä, että sotesta ei voi leikata enempää, mutta silloinen oppositiopuolue kokoomus olisi halunnut sotesta tasapainottaa ja tehostaa vielä enemmän. Eikä ole mikään ihme, että nyt kun olette valtiovarainministerinä Purra, niin te leikkaatte vielä enemmän. Minusta on käsittämätöntä, että tässä hallituksessa istuu porukka, jolla tilannetajua ei ole siihen, että hyvä kun hyvinvointialueet nyt selviävät näissä eduskunnan aivan yksimielisesti säätämissä säästöissä. Te haluatte siihen päälle vielä leikata 1,4 miljardia enemmän. Ja haluan kysyä teiltä, mihin katosi eduskunnan viime hallituskaudella ollut usko siihen, että lähipalveluista ei kannata leikata. Sama lääkäri, sama hoitaja tarvitsee saman työtilan ja näin kulut ovat samat. Mä en ymmärrä kerta kaikkiaan, mihin perustuu tämä suuruuden ekonomia ja miksi tätä hallitus on tukemassa. Arvoisa herra puhemies, varsinainen kysymys meni sinne sosiaali- ja terveysministerin puolelle, mutta yleisesti näistä kustannuksista puhun mielelläni. Mikäli katsotte pian ilmestyvää budjettia ja julkisen talouden suunnitelmaa, näette, miten merkittävästi tämä hallitus lisää hyvinvointialueiden rahoitusta. Rahoitus kasvaa. Ja tämä on se tosiseikka, joka teiltä usein jää huomaamatta. Se, missä tilassa tällaisen veroasteen maassa meidän terveydenhuoltomme on, julkinen terveydenhuolto, niin siinä ei todella ole mitään hauskaa. Ei myöskään ole hauskaa siinä edellisen hallituksen luomassa mallissa, joka meidän syliimme on kaatunut. Mutta sen sijaan jonkin verran koomista on siinä se, että meille on esitetty välikysymys puolueesta, joka on tämän merkittävä arkkitehti.